Hei, olen Dajana ja esittelen teille tämän meidän Pensuan keppihevostallin. Aloitetaan tästä tallista. Täällä on 4 karsinaa, missä on pari hevosta välillä, tai sitten joskus on semmoista vuorot, että on jotkut tallissa ja jotkut pihalla. Sitten täällä tuolla saa hevosen kiinni, kun se laittaa tähän, niin tässä on nämä kiinnitysnarujutut. Tässä on yksi valkoinen loimi ja riimunnaruja. Meillä kaikkien omat. Sitten on harjapakki. Pari harjaa tuossa päällä näköjään. Kaikkien suitset. Jos niissä ei yleensä ole kuolaimia. Jos on, niin on tommoset suorat kuolaimet. Ne on aika rumia, niitä ei haittaa. Sitten on tommosia nimikylttejä tuolla. Ne laitetaan tohon. Sitten tohon 2 senttiä taakse. Sitten kun jaksaa tai kerkeä. Tää on toinen kiinni laittopaikka. Se menee nyt valuu tänne alas. Se taittaa tähän sisäpuolelle. Se on kaikkien riimut. En tiedä, tai on Safiirinan päässä. Mutta muuten ne on kaikilla siinä. Sitten voitais vaikka katsoa nää tarhat ja kentät ja muut semmoset. Täältä, kun näin. Täällä on Tamma ja Aruna tarha. Se on niinku tästä. Sitten kiertää jostain tuolta. Ootapa, näkyisikö? Se menee tuolla. Nyt on kyllä huono laatu, mutta kunhan tees vähän näette. Menee siellä. Ette varmaan sitä lankaa näe, mutta näette. Sitten tulee tuolta takaisin tänne. Noin. Okei, sitten täällä on näitä hevosia. Katsotaan vaikka. Niin. Sitten tämä tyyppi tässä. Se on Choco. Se on uusi hevonen. Ja tässä se vieressä on Safiiri. Ja sitten tuolla kaukana näkyy vähän jotenkin huonosti, mutta siellä on toi Keiju. Se on Vuonis. Nyt se on siellä kuitenkin. Nähdään varmaan jossain paremmin. Täällä on April. Se on Arabitamma. Ja Umppu. Se on Settisruuna. Sitten kun jatketaan täältä mäestä tänne alaspäin, niin täällä näkyy meidän kenttä. Siellä on vähän nyt kökkä, koska odottaa, että nurmikko kasvaa, niin siitä tulee kivempi mennä. Mut kuitenkin täältä kentän laidan takaa tänne, niin on oritarha. Menee siniset aidat ja sitten oritarhassa on orit, Vantsu. Ja sitten tuolla kököttää Romeo. Ja oritarhan aina näkyykin ilman, että zoomaa. Joo, alkaakin ei mitään, kun me tässä hippaa vähän nalleamaan välillä. Joo, eli tosiaan tää kenttä. Niin se on niinku nurmikenttä, että käyttää eniten kesällä. Mut sit silleen syksytkin välillä niinku vähän. Mut ei keväällä kauheasti. Eikä talvella, koska talvella täällä on paljon lunta. Ja keväältä on tämmöstä lössöä. Täällä on niin kaikki kirjaimet. E ja L ja sitten B ja kaikki semmoista tarvittavat kirjaimet. Joo, sitten tässä on nyt meidän juoksusalue. Tällä hetkellä. Tai on toinenkin, mutta mä näytin sen sitten myöhemmin, kun mennään tonne päin. Sitten täältä. Tänne menee meidän maastot. Mut mä en kauhean pitkään lenkkiin jaksaisi näyttää teille tätä. Niin mä näytän vaan ihan pienen lenkin. Noin, siinä oli alkukäyntimaastolenkki homma.
Kun kentällä on niin tylsä vääntää jalkakäyntiä. Me käydään aika usein maastossa ne tekemässä tossa noin niinku tänne. Jatketaanpas tänne ylöspäin. Täällä on meidän toiset kentät ja Laukkasuora ja sitten kaikkea jotain. Mä olin eilen kisoissa ja voitin ruusukkeen. Yes. Ja noin, siinä oli sitten alkukäyntimaastolenkki homma. Kun kentällä on niin tylsä vääntää alkukäyntiä. Me käydään aika usein maastossa ne tekemässä tossa noin niinku tänne. Jatketaanpas tänne ylöspäin. Täällä on meidän toiset kentät ja Laukkasuora ja sitten kaikkea. Muilla laitumilla ei ole kauheasti ruohoa. Niin. Meitä syötellään yleensä jossain täällä näin, koska täällä on yleensä eniten ruohoa. Tossa on hyvä syötellä. Niin, no. Minä taidan mennä takaisin tarhaan ennen kuin Jenna tulee ja huomaa, että olen täällä jossain kikkaroin. Koska täällä ei nyt ole enää mitään näytettävää, eli moikka! Mutta siinä on todellakin auto, ja tässä on toinenkin auto. Minä en pidä niistä autoista kauheasti. Koska noilla meidän tarvitsisi meidän toinen kenttä, mutta siinä on nyt auto. Niin tässä menisi tällainen. Sitten tässä oli tommonen rinki. No, tässä on meidän Laukkasuora. Niin, menin kävelin tästä vähän ohi. Tässä me mennään ihan täysiä, laukataan niinku. Oi, nyt on harja ihan sikinsoki. Sitten tonne alaskin lähtee jotain maastoja, mutta sinne en jaksa lähteä. Älkää edes kuvitelko. Sitten täällä. Tässä on meidän toinen juoksusalli.